Alright, tervetuloa takas Falloutin pariin. Tää on 3. jakso tästä ja meillä oli nyt näköjään 2 leveliäkin tehdä. Laitetaan ne. No, automatic pistols. Mitähän meidän kannattaisi nyt tästä lähteä sitten? No ainakin tähän otetaan 1. Saadaan lisää Armorer. Siihenkin otetaan kyllä nyt 1. Noin. Seuraavaksi olisi sitten varmaan Rifleman ja pistooli tai kommandokin olisi kova. Joo. No, mutta otetaan niitä sitten. Sitten. Elikkä nyt lähdetään tänne tekemään muutama näitä Minutemenin tehtäviä, koska näistä saa ihan hyvää tavaraa. Ja hyvää tavaraa ja saa leveliä helposti. Niin. Koska nyt kun meillä on jo auki toi Diamond City, niin sinne ei kannata ihan heti tässä alussa lähteä, koska sitten siellä tulevat tehtävät niin vaatii jo vähän enempi sit leveliä ja sun muuta, että ne on aika vaikeita muistaakseni jo. Niin tehdään Minutemen tehtäviä muutama, eli nyt lähdetään sitten seikkailulle. Käymään tuolla farmilla. Katsotaan mitä tässä matkalla sitten tulee vastaan ja mitä löydetään. Se ei ollut mitään. Elikkä se olisi niinku tuo toisella puolella, meidän pitäisi uida tästä yli. No, vähän tulee radioaktiivisuutta nyt, mutta se ei haittaa. Mulla on hämää, me ei löydetty sitä laukkua nyt, mutta ei se mitään. Mä haluan sitä tappaa. Mutta en mä myöskään halua minikania käyttää. Mikäs ase me otettais käyttöön? Siihen meillä on jonkun verran skodeja. Piper revolveri ei oo kauheesti. Tuolla mä en kyllä tee mitään, enkä mä tee enää näilläkään mitään. Heitetään ne menee, ne vois myydä, mutta. Tässä ei voinut jo korjata, nää pitää korjata sit tuolla. Tohon meillä on ihan hyvin pieni hetki. Nyt se perkele. Noniin, eli otetaan käyttöön Pipe Rifle vaikka tässä nyt, koska meillä ei ole ihan kauheasti skodeja vielä näihin mihinkään muuhun oikein. Jos tulee paha tilanne, niin voidaan sitten käyttää tuot 10 millistä pistoolia, mutta tää on nyt ihan hyvä tähän sitten. Tää ei muistaakseni ollut bolt action, niin tää on ihan hyvä. Oi vittu!
Saatana, että mä säikähin. Oho. Perus Fallout-setti ja säikkyy näitä. Muistan silloin joskus joka kertoi, kun mä oon 3 alkanut pelaamaan, niin se oli aika pelottava osin. No niin. Tää oli muistaakseni kanssa ja kohtalaisen tärkeä paikka sitten tehdä täällä tää tehtävä. Meidän täytyy mennä juttelemaan tolle tyypille. Mistä me päästään turvallisesti alas, ettei ihan kauheasti menisi helttiä. Noin. Silloin täällä muistaakseni jotain ihan ok tavaraakin. Missä se itse äijä on? No, luutataan näitä vähän. Ihan tyhjää täynnä. Alumiinitölkki. Missä se ukko nyt on? Normaalisti se tässä fiksailee jotain. Katsotaan. Löydetäänkö me se täältä? Desk fan. There we go. Löydettiin kirja. Mä en vieläkään tiedä noiden kirjojen agendaa tässä, että kun 3. niitä pystyi lukemaan ja se oli ja sitten niin kuin vaikutus oli. No niin, tässähän se on. Hi. Looking to earn some tabs? I could use a hand here if you're all done gawking, you know. I could probably help for a few caps extra. I was gonna give you something anyway. 75 caps for your time? What do you need help with? The pump isn't in top shape, but it should at least start. There must be some leaky connections flooding me out. Think you could fix them? The leaks will be underwater. Look for bubbles, and you should find them. Alright, eli putket korjattavana. Ne kohtuu helposti näkee ja löytää tuolta, mutta jos mä oikein muistan, niin osa niistä oli niin syvällä, että meillä ei ole vielä mitään asiaa sinne. Me tarvitaan semmonen. Pöllitään täältä kaikki mitä irti lähtee. Tarvitaan semmonen maski, että me pystytään hengittämään pidempään tuolla veden alla. Niin eikä mitään muistikuvaa, mistä semmonen löytyy, mutta mä tiedän, että jostain semmonen kuitenkin löytyy. Niin odotetaan, että tulee vastaan semmonen sitten. Oliko täällä mitään? Ei mitään ihmeellistä. Dirty water, sitä me ei välttämättä haluta. Mutta aina kun tulee jotain tiirikoitavaa, niin tiirikoidaan. Siitä saa vähän leveliä. Näin. Nice. Sugar bombseekaan me nyt ei välttämättä tarvita. Oi. That's it. Tää on kaikki vaan mukaan nyt. Mä en jaksa noita terminaaleista ruveta lukemaan noita juttuja. Taisin ekassa jaksossakin mainita, että mä en ihan noita kaikkia rupea lukemaan ja kaikkia monologeja käymään, koska muuten tässä menee jäätävän kauan tässä pelaamisessa. Mutta sitten jos tulee jotain tarinoita ja tämmösiä vastaan täällä maailmassa, niin kuin kirjeitä ja tämmösiä, niin ne voidaan sitten katsoa, niin saadaan vähän tietynlaisia tarinoita, mutta kun tuossa noissa terminaaleissa on niin paljon kaikkea turhaa. Hyppääpäs nyt. Noin. Niin paljon kaikkea turhaa höpinää, että oi, mikä.
Muistaakseni kohtalaisen pahoja. Minkä takia sillä on ruuvimeisseli? Mitä helvettiä itikka tekee ruuvimeisselille? Oi, toinen. Oi perkele, näitä oli monta täällä. Otetaan tässä sit vähän. Oi perkele, se oli alfa. Nyt onkin vähän huonosti asiat sitten. Nyt joudutaan ottaa sitten ihan Steam-pakkeja. Vittu, mä oon tosi hyvä ampumaan. Ja silti ei edes saanut mitään. Noilta väliltä saattaa saada jotain erikoisempaa kamaa. Häh, suoraan ilmasta. En mä halua koiran lihaa välttämättä syödä. Radaveita. Voitaisiin tehdä niin, että otetaan yksi radave, että saadaan täydet healthit, kun meillä niitä kerta on. Ja sitten juodaan tosta nuka-kolaa ja vähän purified water. No niin, sitten tulee health täyteen. Löydetäänkö me täältä jotain mukavaa? Yksi agenda tässä niin kuin heti nyt alussa on, että me löydettäisiin joku ihan kunnollinen pyssy. Kunnollinen pyssy, mikä tekee tosi hyvin damakea näin, niin sitten meillä on vähän helpompaa lähteä tekemään tuota päätehtävää. Perhana siinä olisi ollut patjakin, olisi voinut nukkua, niin olisi saanut täyteen noin healthit. Ei se mitään. Sitä varten me kerätään noita ruokia ja sun muita, että me käytetään niitä. No niin. Elikkä täältä me saadaan kerättyä nyt sitten noit siemeniä, mut jutellaan eka tällä. What do you want? We don't need any more trouble around here. Take it easy. I'm with the Minutemen. I'm here to help. You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders. But honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days. After Quincy. Bad business, that. Mm-hmm. What's the Is trouble? there something you need my help with? Oh, yeah. I'm damn glad you're here. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks. Stealing food and supplies. Threatening to kill us all if we don't pony up. We know where they're coming from. But we can't go up against a gang like that. I'll take care of them. Don't worry. I'll take care of those raiders for you. Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better. Laukauksiakin kuuluu tuolta jostain kauempaa. Mut joo, nyt me voidaan tästä ottaa... Kerätään näitä... tomaattikasveja tästä. Muutama, niin nyt me saadaan istutettua näitä sitten tonne. Mitä se Sturges? Vittu mä en osaa sanoa sen nimeen. No mitä se Turtles halusi, että me istutetaan sinne niitä kasveja, niin me voidaan istuttaa. Eli nää haluaa, että me mennään raideriä pistää matalaksi, missä se oli tää
Tää onkin pahamesta. Tehdään niin, että mennään tänne Sanctuaryin eka käymään. Ja sitten sen jälkeen lähdetään tonne rähisemään. Elikkä nää halusit, että me istutetaan ruokaa tänne, niin tehdään se tästä nyt sitten samalla. Elikkä V:tä pohjassa vaan ja ei defense vaan resources ja food. Ja nyt meillä on sitten no, istutetaan vaikka tommosta tohon. Noin. Sitten meillä on näitä tomaattikasveja, niin pistetään niitä tänne. %. Elikkä jos me vielä yksi laitetaan, niin nyt pitäisi tulla niin täyteen toi. Eikö muka tullut vielä? Laitetaan sit vielä yksi tohon. Noniin. I'll stop complaining when there's nothing left to complain about. Mitä sä sanoit? Takas töihin siitä perkele. Noniin, missä se Sturtlesi nyt hakkaa täällä jossain seinää, kun ääni kuuluu, niin mennään juttelee sille ohi menne. Täällä se on. Well, this place is starting to feel like home. Now that we can grow our own food, I think we can really make a go with this. Trouble is, the more we establish ourselves here, the more of a target we become. What we need is to get some defenses set up. Then maybe Preston will be able to relax a little bit. I'm on it. Ah, thanks. It'll make everyone feel more secure here. No niin, katsotaan sitten. Siirretään taas kaikki junkki tänne. Ja sitten katsotaan, onko meidän... Elikkä turretteja. Ei meiltä puuttuu kamaa, joten kun lähdetään tekemään se tehtävä, niin sieltä me varmaan löydetään sitten noita kamoja. Elikkä pikamatkustetaan vähän lähemmäs. Museum of Freedom. Ai perhana, mitäs mä oon unohtanut tän homman kokonaan tehdä sittenkin niin, että matkustetaan takas Sanctuaryin ja... Koska Fallout ei ole Fallout, jos ei meillä ole koirakumppania mukana. Joten käydään hakee koira. Elikkä me lähdetään tästä just täysin toiseen suuntaan, eli tonne suuntaan. Just when you think you're safe, you're not. That's how they always get you. Mä en vielä tälle tehtävälle ota power armoria mukaan, koska ei välttämättä tarvita. Granaatteja. Se on ihan hyvä löytö. Mutta tuolla on Red Rocket. Jaha, täältä löydetään vähän. Kamaakin. Hey, boy.
What are you doing in here all by yourself? Dog meat. Let's go! With me, pal? Okay then. Let's stick together. No niin. Ja täältä löytyy tämmönen. Tätä mä en oo ikinä tajunnut. Siitä pystyy kasaamaan jonkun jutun. Sekin on jonkun sortin tehtävähommeli sitten tai jotain. Mutta joo. Oliko tuolla joku kirja? Se oli vaan lehti. Cold Watch, Duct Tape, Flip, Steampakkia siitä vähän ja sitten mitäs muuta täältä löytyy? Saatana moretit. No. Hei. Irti mun koirasta. Noin, hyvä. Otetaan yhdeltä Morettilta kaikki, kun mä en muista saiko noita myytyä tai jotain. Tai ainakin lihaa voi syödä. Mut joo, sitten täällä oli tämmönen tärkeä homma. Että täältä saatiin joo. Noin. Saatiin mitä me tarvitaan niihin turretteihin. Sitten olikos täällä muuta luutattavaa? Ei tainnut kauheammin olla. Weapon workbench. Voitais muutamat aseet purkaa, koska nyt me saadaan tuolta sitten pipe-pistoleita. Otetaan tosta muutama. Autopistoleitakin puretaan muutama ja shotguneja meillä on muutama puretaan ja näin. No niin, sit lähdetään suorittaa tätä tehtävää. Tästä on jonkun matkaa sinne kävellä, mutta tää Fallout on siitä mukava, että täällä tulee aina kaikkea ihmeellistä vastaan, kun täällä menee, niin. Tai ikinä ei tiedä mitä tapahtuu, kun täällä käppäilee menemään, niin. Mä en nyt lähde luuttailemaan näitä mestoja sen enempää. Sen enempää, koska tuolta sitten me saadaan kaikkea kivaa tuolta, mihin me ollaan nyt menossa. Niin. Paitsi tää me luutataan. Taas kodet talteen. Taas vähän karttaa, missä me ollaan menossa, joo.
Tästä on hetken matkaa, jos ei tässä nyt matkalla mitään tapahdu, niin mä leikkailen tän pois tästä videosta. Alright, eli me saavuttiin nyt tähän Lexington kaupunkiin ja täällä on toi mesta, mihin me mennään sitten tappeleen noita raidereita vastaan. Niin mä viimeksi hiffasin tässä hyvän systeemin, miten tää kannattaa pelata, koska tää on aika vaikea, jos tästä suoraan yrittää mennä nyt tonne noitten kimppuun, niin siellä on tyyppejä tuolla katolla ja sun muualla, kello on raketiheittimet ja tämmöset, niin sinne on tosi vaikea päästä. Ei sitä saa auki. Tosi vaikea päästä niinku tavallaan... No, mitä? Oho. Ja sit menikin aikamoiseksi. Tää taas vähän parempi ase nyt käyttöön, nyt alkaa... Menee healttia muuten niin maan perkeleesti. Yes, I am still kicking. Tää on siltä kaikki. No, missä se ampuu? Tuolla. Noniin. Elikkä... Täältä me päästään varmaan tänne ylös. No ei päästäkään. Tuolta. Short Automatic Pipe Rifle, otetaan semmonen. Elikkä oikea käsi meiltä puuttuu, oliko se nyt niin? Joo. Alright, eli nyt meillä on aika hyvä armorivarustus siinä nähdä, mitä tässä nyt voi saada tässä alussa. Parhainaan olisi tietysti saada hyvä power armori. Mutta sekin on ilmeisesti tässä 4 vähän tuurista kiinni sitten, että mitä noissa löytyy, kun löydetään semmonen tippunut niinku tää. Oliko näillä täällä petiä missään? Meillä on healtti vähän huonossa kantimissa. Ei näy. Entäs täällä? Kassakaappi. Expert, ei ole mitään asiaa sitä ruveta tirikoimaan. Ei näillä nyt näy täällä missään. Eli täytyy ottaa sit vähän healttia tosta. Otetaan 1 bloodbacki. Sitten grammi vaikka tosta. Noin. Alright. Ja tää...
Ketä ne nyt ampuu siellä? Mennään katsomaan mikä täällä on tilanne. I'll give him that. Mikäs täällä nyt tuli homman nimi? Seriffi on paikalla, niin älkääs ruvetko tappelemaan. Oho, tämähän on korkea rakennus. Täältä ei parane tipahtaa. Se workbenchi. Täältä ei pääse mihinkään. Tätä myös tarkoitin, kun ollaan tehtävää menossa niin kuin tekemään, mutta sitten tää tuleekin yhtäkkiä jotain tämmöstä happeningia ja sitten tässä eksyy aina tekemään kaikkea muuta sivussa. Motherfucker! Oi. Se onkin vähän kovempi ukko. Aivan perhana, nyt meillä on täynnä kamaa. Tulee lisää porukkaa, harnes. Ei. Tiputtaa se. Perhana, kun mä en nyt tiedä yhtään, että mitä mä tekisin, koska mä periaatteessa en näillä tee mitään. Mieluummin käytän tätä normi, vaikka näissä on kyllä enempi tätä. Tehdään niin, että jätetään tästä nyt kaikki ylimääräinen menee. Otetaan toi käyttöön, koska siinä on enempi armoria. Meillä oli... Toi heitetään menee. Onko meillä jotain turhia pyssyjä täällä, mitkä me voidaan heittää menee? No pistoleita mä en kyllä tainnut ikinä käyttää. Heittäis nyt noin menee. Noin. Tuossa olisi ollut workbenchikin, että me oltais saatu ei voida nukkua nyt kun on. Vihollisia lähellä, mutta no need to hide. En mä piilottele, mistä mä pääsen täältä nyt johonkin, missä te ootte. No niinku täällä alhaalla. Alhaalla, mutta mistä täältä pääsee sinne alas? Ei, täällä ei oo mitään. No. Lähdetään tohon tehtävään nyt sitten. Mä löysin täältä jo. Niin, missä se nyt menee se toinen?
levelikin sopivasti. Nyt keskitytään siihen. Meillä meni kaikki saatana skodet tästä paremmasta pyssystä. No, käytetään vaikka tätä nyt sitten taas. Koska meillä menee skodeja paljon, kun me mennään tänne rähinämestaan. Oi, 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 oi! Oi! Siitä lähti henki. Saatana, kun ei se suostunut hyppää yli tosta autosta. Jaha, missähän meillä oli sitten seivi? No niin, täällä tietty. Nyt meillä ei ole mitään noita kamoja, mitä äsken tosta löydettiin. No ei se mitään, mennään sinne rähinämestaan nyt. Me voidaan tulla tänne myöhemminkin tappelemaan noitten kanssa sitten. Tuo Rider Power Armor, niin siinä on näköjään aika hyvät suojat, paljon paremmat kuin tuossa T45. We had a deal, Trudy. Aha, Hand over the aha. goods. You owe us. I ain't giving you poison shilling chem Whoa, pushes whoa, anything. easy there, Do you know Vault what that Boy. chunk This has done doesn't to my involve boy? you. You stop waving that gun in my face, or it's gonna involve me. That's it. You're dead. You crossed the wall. No. Vittu, mä oon kyllä huono ampumaan taas. Sulla bolt action rifle. Metal right arm, no se otetaan kyllä. Leteria. Noniin. I can't wait to see the crows feeding on that scumbag. Here, this is for you. Now, if you ever need to trade, my shop's open. No niin, kyllä me halutaan jotain. I'll take a look, sure. All salvage, but nothing's junk. Alright, elikkä myydään kaikki turha paska tälle pois. Näistä ei ihan kovin hirveästi saa. Minikania en tuu tuskin käyttämään. Käytän mieluummin kivääreitä ja näitä, ja sitten kun saadaan hyvä haulikko joskus jostain, niin myydään kaikki ylimääräiset pyssyt tälle. Toikin voidaan myydä, se ei ole mitenkään ihmeellinen pyssy, mutta nää tekee ihan hyvin. Tää on makee. Molotovejakaan mä en kauheasti tykkää käyttää, koska niistä saa aina vahingossa itekin osumaan, jos heittää sen vahingossa huonosti. Ja sitten onko tällä mitään kivoja aseita? Tällä on hyvä miekka, mutta se maksaa ihan helvetisti. Tää tekee robotteja vastaan 50% enemmän damakea, niin taas aika pirun kova robotteja vastaan. Pipe revolveria ja submachine gun. Toi olisi kyllä aika semmonen, mikä vähän kiinnostelisi, paljon meillä on rahaa. Toikin olisi, mikä vähän kiinnostelisi kyllä. Mutta eikö se olikin 76, missä tämmösen saa jostain tehtävästä. Näitä submachine gunit käyttää 4/5 kodeja, niitä meillä ei kauheasti oo.
Ostetaan toisilta. Sitten bodypinnit, paljon ne maksaa. Ostetaan ne siltä kaikki. Sitten skodeja. Nää oli mulla joo 6 rahaa kappale. Perkeleet, ne on kalliita ne skodet. No kypämillisiä mä kyllä haluaisin vähän ostaa. Ostetaan siltä 40, niin menee nyt vähän rahaa, mutta ei se mitään. Oliko meillä jotain turhaa? Onhan meillä täällä. Toi voidaan myydä. Rider Chest Piece voidaan myydä toinen ja toi voidaan myydä. Yksi tommonen myydään. Noin, sitten olikos meillä jotain. Jetit voidaan myydä ja mentatsit ja joo. Junkkeja mä en halua myydä. Tässä kodeja meillä oli jotain, mitä me ei nyt tarvita. Ainakin nämä 5 milliset, kun on niitä minikaniaseja, niin myydään niistä ainakin puolet. Myydään vaikka sille 250 suurin piirtein. Meille vähän se jää, jos me tarvitaan niitä johonkin, mutta joo. Noin, accept. Ja sitten pois tästä, no niin. Tämähän olikin hyvä paikka. Ja nyt lähdetään sitten rähinähommiin. Mä vielä tällä jaksolla niin mä pelaan tän yritän päästä tän läpi. Tai mun täytyy katsoa kauan, mä oon nyt jo nauhoittanut, se voi olla, että mennäänkin tähän sit seuraavassa jaksossa. Joo, tehdään niin, että mennään tänne seuraavassa jaksossa, koska on jo taas tulee muuten niin pitkä jakso, niin mennään vaikka tähän Lexingtonin liepeille johonkin. Tossa on Red Rock mesta, niin jäädään tähän ja sitten jatketaan tästä seuraavassa jaksossa. Mutta kiitos katseluista ja joo, jatketaan tästä seuraavalla kerralla. Kiitos kaikille katseluista ja se on moro.